Tuli postia luukusta. Ensi vuonna alkaa sitten vissiin kuntoilu lastolla, jos meinaa kämpästä liikkuu johkui. Alkaa hissiremontti. 4.1.–15.2. Näin. Joutuu ramppaamaan rappusin sitten. Hyvää se tekee, siinä mitään. Polvet vaan kestää. Nivelrikko kestää polvissa hyvin kävellä rappusia 5. kerrokseen edestakaisin. No eipä niin nyt tälläkään viikolla olisi tarvinnut kävellä kuin 2 kertaa vasta, että jos ne laskeet 2-3 kertaa viikossa kävelet, niin ei paljon haittaa. Joo, ensi vuonna alkaa kuntoilu näissä merkeissä. Tällaista.